on ihan ennenkuulumatonta. Nyt on maaliskuun loppu, tai siis kello 8 illalla. Ja näin valosaa. Ja näin paljon lunta. Tosi erikoinen aika. Tuntuu kivalle. Vähän semmoisella, no unisella, koska minä olen nukkunutkin niin hassusti, mutta... Melkein kuin talven viimeinen joululahja tai lahja. Talven viimeinen on loppus. Sä pääset, että hetkonen. Tässä on vielä paljon lunta valoisiin iltoihin.